Fabergén korutaide valloitti maailmaa 1900-luvun alussa. Jotain samaa, vaikka toki vähän pienemmässä mitassa, on taiteilija Tanja Savolaisen uniikeissa pääsiäismunissa. Savolaisen pääsiäismaailma on näytteillä ortodoksisessa kulttuurikeskuksessa Helsingissä. Tähän liittyy semmoinen tarina, että mä oon usein kesäisin Konevitsan luostarissa Laatokalla. Ja mä tutustuin siihen semmoiseen aivan fantastiseen Anastasia-nimiseen nunnaan, joka oli asunut vanhassa Valamossa. Niin yksi päivä hän sitten sanoi, että tässä on sulle lahja, että nämä on vanhasta Valamosta. Että nämä on jotain, mitä on käytetty siellä kirkkotekstiileissä. Siis nämä helmet? Joo. Hienosti. Se oli kauhean ihanaa, että joku ihminen antaa tuommoisen lahjan. No on. Sitten tuossa on tämmöinen vaan vihreä hailakkamuna. Joo. Herkullinen tollainen jalokivi siinä. Joo, tää on köyhän miehen Fabergé-muna. Mutta hieno. Joo. Tääkin on siis, tuo on? tää on korvakoru. Siis mä etsin kirpputoreilta, kouluan kaiken maailman kummallisia pieniä kauppoja ja teen löytöjä. Että... Ortodoksella on paljon enemmän värejä kuin meillä luterilaisilla. Niin. Aika epäoikeudenmukaista. Ja sitten jos ajatellaan niin ylipäätänsä munaa, sehän on hirveän mielenkiintoinen, että eri kulttuureissa niin se symbolisoi just maailman syntymistä. No ihan ajatellaan meidän Kalevalaa, mistä tämä on syntynyt, Sotkan munasta. Kyllä, totta. Ne oli tosi kauniita. Se auttaa kun osaa. Kyllä.